Matrana Ketterä, Rovaniemen Roki, ottelun lehdistä tilaisuus. Pidemmän kaavan kautta tähän otteluun haettiin ratkaisu siitä. Rokille voitto, ennen kaikkea onnittelut siitä, Verasukko ja päävalmentaja Santeri Immonen. Ja ensinnäkin se kysymys, kommentit tilaa ottelusta, mutta kuinka tärkeä voitto tämä Rokin joukkueelle tässä kohtaa kautta oli? No kyllä tämä tärkeä oli ja kiitos tuosta onnitteluista. Peli alku pelattiin just niin kuin tämmöisessä tilanteessa oleva joukkue voi niin kuin huonommillaan pelata. Että kyllä se oli surkeata, pelokasta ja arkaa ja kaveri oli tietysti todella hyvä ja liikkui aktiivisesti, näytti, että mitähän tästä tulee. No, sitten kuinka se voi muuttaa, yksi vaihto, yksi paineenantovaihto, missä tehtiin niin kuin tavallaan töitä ja se tuli se palkinto siitä maali, toinen maali perään. Tajuttiin, että tässähän voidaan oikeasti pärjätä tässä pelissä ja nyt mun mielestä pelattiin hyvä esitys. Tuleehan siihen edelleen sattuja tapahtuu liian paljon. Tulee, mutta ennen kaikkea nyt toi voitto ja ansaittu voitto noille jätkille tuolla. En tarkoita pelin tapahtumien mukaan, vaan niin kuin he ansaitsevat saada jonkun palkinnon joskus. Ja nyt tuli se 2 pisteen kautta. Että, kyllä maistuu hyvältä. Mitä kaikkea se sun mielestä tuosta valmentamasta joukkueesta kertoo, että vaikka joukkue ajautukin takaa asemaan, niin se sieltä pystyy aina punertamaan tasoihin useamman kerran ja sitten lopulta ohi? No joo, kyllä ilman muuta, että luonnetta löytyy ja se johtoasema ja sitten menetettiin se ja koko ajan perässä 3. erä ja vielä löytyi, niin se on hieno homma ja että se palkinto tosiaan tulee. Kiitoksia. Sitten kotijoukkojen päivällä tämä Maso Lehtonen ensin yleiset kommentit tästä ottelusta. Kiitos. Joo, tultiin ihan hyvin alkuun. Sen jälkeen oli ihan luokaton esitys, että ei ole kyllä noin tuollaista paskaa nähty tässä hallissa kyllä tällä kaudella, että pyydän anteeksi kaikilta Imatran Ketterä-faneilta tämän päivän esitystä. Minähän sitä kannan vastuun, että toi oli kyllä täysin luokaton esitys. Ei mitään pois Rokilta. Roki oli hyvä ja sanoin jo ennen peliäkin, että tuossa joku sen ottelun filmiltä nähnyt Rokilta ja telkkarista, niin heillä on ihan liian vähän pisteitä siihen nähden. Mitä hyvää jääkiekkoa he periaatteessa pelaavat ja kuinka aktiivisia ja urheilullinen joukkue toi on. Että ei ole ilmeisesti vaan pumppinut sitten, että on ollut huonoa tuuria, mutta olisivat ansainnut enemmän pisteitä, mutta me ei kyllä ansainnut tänään edes yhtään. Että se nyt sieltä tuli vähän niin kuin lahjana, mutta luokatonta. Mistä asioista se tänään Ketran joukkueelta jäi kiinni? Ovatko niitä tässä? No yhtään hyvää en keksi, niin pistetään kaikki sinne miinuspuolelle. Että kyllä se niin kuin ihan työnteosta ja työmodaalista ihan ympäri kenttää ja ihan perusasioiden pelaaminen, niin ihan kaikki oli luokattomalla tasolla. Jos vielä pakko kysyä näistä edellisistä otteluista. Ennen 3 edellistä peliä ennen tätä iltaa, 161 laukausta, 11 tehtyä maalia. Mitä asioita tuohon maalin tekemiseen ja siihen tavallaan siihen maalin tekemisen onnistumisen puutteeseen olette joukkojen kanssa käynyt läpi? No joo, me ollaan harjoiteltu paljon ihan maalinteon tukitoimia, eli maskipelaamista, liipan pelaamista, ihan laukomisen innokkuutta. Siitä on niin kuin, ja siinä asiassa on jotain nyt saatu pariin päivään nyt saatu maaleja, niin hyvä asia niin, että kyllähän me paljon lauottaa, mutta vieläkin voitaisiin laadukkaampia olla, että ehkä nyt on sitä tasaa keskittyä muihin asioihin tuo arjessa. Kiitoksia valmentajalle sitten paikalla oleva hyvinkin runsaslukuinen imatralaislehdistö. Onko esittää kysymyksiä? Ei ole, joten tämä tilaisuus päättyy tähän turvasta kotimatkaan Rovaniemelle.